Moikka! Minä olen Liia Strandberg, tämä on HJK TV ja Riman alta. Tänään meillä on haastattelussa Teemu Tainio. Mikä on parasta Helsingissä? No, jaa, nyt panit heti paha. En osaa vielä vastata näin nopea, että mikä on Helsingissä parasta? No, maisemat vaikka. Minkälaisia ihmisiä helsinkiläiset ovat? No ihan mukavia. Ihan hyvin otettu lappalainen joukkoon mukaan. Mikä on paras kaupunki, jossa sä olet asunut? No kyllä se New York taitaa olla. Se oli aika huikea paikka. Mikä siinä oli parasta? No siellä oli vähän vaikka mitä kaikkea tarjolla. Ja sitten tämmönen urheiluhullu kuin meikin, niin pystyi katsoa NBA, NHL ja kaikkea mahdollista. Sieltä löytyy, joka lähti. Mikä on paras jekku, jonka sä olet tehnyt? Ai, niitä on niin monta tehtyä. Siinä tulee yksi jekkujen kohde. Paras jekku, en nyt muista mikä olisi ehkä paras, mutta jotakin perus. Perus, kysykää pohjilta, mitä on joutunut kestää. Mikä on urasi paras ottelu? No... Sanotaan nyt vaikka mieleenpainovia on se, kun voitettiin Tottenhamin kanssa se liigakappi Englannissa Wembleyllä. Siellä oli 8000 ihmistä, niin se oli aika cool. Mikä on urasi tärkein maali? Urani tärkein maali? No niitä on niin harvakseltaan tullut viime aikoina, että oikein unohtunut. Kai se Ranskassa oli, taitettiin päästä sillä kapin finaaliin sitten sillä minun maalla. Montako pikkupeliä olet hävinnyt harjoituksissa tänä vuonna? Me on viimeksi hävinnyt joskus 95 pikkupeliä, että ei tuu tappioita. Joukkojen paras laulaja? No, kyllä se Niko, kaikki muut on aika surkein. Entä mikä on sun lempikappale? Lempikappale? Siis tuo Lapin poika. Kuka on joukkojen tyylikkäin kaveri? Tyylikkäin kaveri? No, sanotaan ne vaikka Tapsa Heikkilä, kun se tuossa pällistelee. Mikä siitä tekee erityisen tyylikkään? No ei juuri mikään nyt, kun se lähti pois. Loppuun, niin kerro joku vitsi. Ei oo todellista. No vähän härkiä ne minun vitsit. En tajua kehätä tässä niitä kerrotaan, mutta mikä se oli just kun me Turussa käytiin, niin mitähän ne Väykkö ja Mikko taisi tekstata, että mikä on parasta Turussa, niin Helsinkiin Toivon Moottoritin. Se nyt on viimeisiä aika latteja vitsi, mikä on kuullut, niin sanotaan se nyt. Siinä oli Temen mietteitä. Lähetäpä vielä vähän terveisiä Rovaniemelle. No ei mitään. Terveisiä. Onnittelut kapin voitosta ja tervetuloa viikonloppuna Helsinkiin. Me tarvittaisiin tarvittavat pisteet ratkea se mestaruus. Teidän kustannuksella joudutaan ottaa. Tervetuloa vaan. Kiitoksia ja tsemppiä sunnuntain peliin. Kiitos.